seurassa Alex Portugalista, joka kävi tässä aikaisemmin laulamassa, mutta tulee nyt uudella laululla. Ja ole hyvä, enempiä esittelemättä. Kerro vielä vähän kappaleesta, minkä esität nyt. Se on veneeksi ja englanniksi. Eli veneeksi ja englanniksi laulat, selvä. Ты сейчас, наверное, спишь, смотришь на портрет, на листах московских крыш. Мне ничего не надо, только ты.